Buone. Toi on mystistä! Nyt se rupee heti olemaan rento arillakin. No niin, kyllä ne arvasivat. Ehkä himeltä tuo näyttää häirintynä. No niin, Speroni voimaa jälleen! Työtä vaan, tiukasti vaan! Se on naapuri siellä, pitää ajatella silleen. Kalat pysyy mukana. Ei ole arjolle räjähtävä. Ai, totta toi! Mitä käy? Hän vastuu